Kalle da Silva Gonçalves on rikoskomissaario Helsingin poliisilaitoksen rikostutkintayksikössä. Hänen vastuullaan ovat muun muassa ulkomaalaisrikkomusten ja työnantajan ulkomaalaisrikkomusten esitutkinta. Hän koordinoi ulkomaalaisvalvontakohteiden valintaa rikostutkintayksikössä yhteistyössä muiden viranomaisten kanssa. Seuraava puheenvuoro pureutuu ulkomaalaisvalvontaan ja etnisen profiloinnin kysymyksiin, jotka ovat synnyttäneet myös verrattain paljon julkista keskustelua. Toivotetaan lavalle tervetulleeksi Kalle da Silva Gonçalves. Tyypillisin väärinkäsitys ulkomaalaisvalvonnassa on se, että pelkkä käsitys ulkomaalaisuudesta riittää toimivaltuuksien käyttämiseen. Eli periaatteessa subjektiivinen käsitys viranomaisilla siitä, että kun hän näkee jonkun, niin että hänelle jos tulee käsitys, että tässä on kyseessä ulkomaalainen henkilö, niin se riittäisi siihen, että poliisin toimivaltuuksia käytetään. Lähdetään vähän tarkastelemaan sitä, että mitä ulkomaalaisvalvonta on, mitä on etnisen profiloinnin kielto. Ja kuten Jani tuossa totesi, niin kuinka sitä voidaan tehdä ilman etnistä profilointia. Ulkomaalaisvalvonta on poliisin lakisääteinen tehtävä, mutta monesti ajatellaan, että jos joku on lakisääteinen tehtävä, niin sitä on pakko tehdä ja vielä ei tunneta ulkomaalaislakia niin hyvin, että ymmärrettäisiin, että mitä ulkomaalaislailla tavoitellaan. Ulkomaalaislain mukainen valvonta kattokäsitteenä tulee perustua valvontaviranomaisen yleisiin kokemuksiin laittomasta maahantulosta ja oleskelusta. Mutta tämä ilmaus yleistä kokemuksesta, se on hyvin altis subjektiiviselle käsitykselle siitä, että mitä itse asiassa ulkomaalaisvalvonnan tavoitellaan. Ja se on epäselvää monelle, että mikä on ulkomaalaisvalvonnan tarkoitus, kehen sitä tulee kohdentaa, millä tavoin ja miksi. Ja tulen toistamaan tässä monta kertaa tiettyä asiaa, eli sitä, että pelkkä oletus riittäisi siihen, että toimivaltuuksia käytetään. Ja se sama tietyllä tavalla, se sama virheajatus on kaiken ton rakenteellisen syrjinnän takana, mitä on etninen profilointi. Eli jos ajatellaan se, että pelkkä käsitys jonkun etnisyydestä riittää siihen, että poliisi käyttää toimivaltuuksia, se voi johtaa siihen, että toimivaltuuksia käytetään semmoisiin henkilöihin, joiden ei koskaan tulisi olla poliisin toimenpiteiden kohteena. Toimenpiteen kohteena voi olla ulkomaalainen henkilö tai Suomen kansalainen, mutta toimenpiteen kohteena tulisi ulkomaalaislain mukaan olla vaan sellainen henkilö, joka ilmentää, että hän on tullut laittomasti maahan, oleskelee laittomasti maassa, tekee töitä laittomasti tai teettää laittomasti töitä. Ja on aika selvää, että tämmöisessä niin kuin perinteisessä poliisitoiminnassa, poliisipartiotoiminnassa, niin on erittäin vaikea ilmentää omalla käyttäytymisellä noita lainvastaisia seikkoja. Käytännössä mahdotonta. Minä en itse tiedä, vaikka on tuolla kentällä tehnyt töitä pitkäänkin, että mikä olisi sellainen käyttäytyminen, joka suoraan ilmentäisi ulkomaalaislain vastaista toimintaa. Pahimmillaan toi voi johtaa siihen, että me rodullistamisen kautta tehdään ulkomaalaisvalvontaa. Lainaan tässä kollegan sanoja, nuori rodullistettu kaveri. Ja esimerkkinä se, että jos hän menee esimerkiksi Kampin keskukseen ja puhuu kaverinsa kanssa somalin kieltä, niin ei voi syntyä sellainen käsitys, että nyt kyseessä on ulkomaalainen, koska hän on ei-valkoihoinen ja hän käyttää muuta kuin suomen kieltä. Ne ei riitä. Ja me mennään vielä syvemmälle siihen, että miksi ne ei riitä. Ulkomaalaisvalvonta kokonaisuudessaan, niin kuin muukaan poliisitoiminta, ei saa perustua etnisen profilointiin. Me puhutaan vielä tarkemmin etnisen profiloinnin kiellosta. Mitä sitten ulkomaalaisvalvonta on? Eli aikaisemmin mä sanoin, kerroin jo, että laiton maahantulo, laiton maassaolo, laiton työn tekeminen tai laiton työn teettäminen. Noin 4 asiaa.
päätös ulkomaalaisvalvonnan tekemisestä voi perustua yleisen tietoon. Eli periaatteessa se, että esimerkiksi päällystö, jäsen kuten minä, esimerkiksi antaa tehtäväksi, että menkää ja tehkää ulkomaalaisvalvontaa, niin tuo toimeksianto voi perustua käytännössä mutuun, perustelemattomaan mutuun. Mutta sitten toimivaltuuksien käyttö, se konkreettinen esimerkiksi jonkun ihmisen pysäyttäminen ja sen jälkeen asiakirjojen tarkastaminen, eli se konkreettinen ulkomaalaisvalvonta, niin se ei voi enää perustua mutuun. Monesti on ajatellut, että se pelkkä toimeksianto riittäisi siitä, että se toiminta on laillista, koska ulkomaalaisvalvonta on poliisin lakisääteinen tehtävä. No, mennään hieman syvemmälle siihen, että mitkä sitten ne kriteerit on. Eli valvontatoimenpiteiden käyttö ja kohteiden valinta, niin se tulee perustua 3 eri kriteeriin. Käytännössä aistihavaintoihin, ja laissa aistihavainnolla tarkoitetaan käytännössä näkö- ja kuulohavaintoja näistä 4 lainvastaisesta toiminnasta. Ei ihan hirveästi mitään konkreettista pohjalla. Vihjetiedoihin. Poliisi kerää vihjetietoja erilaisten käytännössä kanavien kautta, joko henkilökohtaisesti, puhelimitse, sähköpostista, vihjekanavien ja muiden kautta. Ja tietyllä tavalla niitä vihjeitä, jotka sitten koskee näitä 4 asiaa, mitä on maininnut. Erityisesti sanotaan vihjetiedoista painavimmat voi liittyä esimerkiksi laittoman työn teettämiseen. Silloin meillä on ehkä semmoista enemmän konkretiapohjaa. Ja sitten ne voi liittyä analyysitietoihin. Mä jätän tässä vaiheessa tuon analyysitiedon, tuon 3. kriteerin vielä ottamaan vähän, koska mä avaan myöhemmin sitä enemmän. Eli ulkomaalaisvalvontaa toteutetaan 2 eri tavalla. Osana kaikkea poliisitoimintaa ja sitten analyysin perustuen. Tämä ensimmäinen toimintamalli tarkoittaa siis sitä, että kun puhutaan osana kaikkea toimintaa, niin peruspoliisipartioinnin yhteydessä. Esimerkiksi vaikka liikennevalvonnassa tai sitten esimerkiksi poliisipartio menee vaikka rautatieasemalle, vaikka Elielin aukiolle ja siellä on 2 henkilön välinen pahoinpitely. Poliisilain perusteella niin esimerkiksi rupeaa selvittämään asiaa ja poliisilain perusteella tulee kyseisen henkilöllisyyden selvittäminen. Ja tässä henkilöllisyyden selvittämisen tilanteessa poliisipartio, poliisivirkamies voi saada käsinsä sitten asiakirjan, joka osoittaa ulkomaalaisstatuksen. Periaatteessa vasta tässä tapauksessa rutiininomaisesti voidaan selvittää sitten, onko tämä maassaolo laillista. Jos tavataan työtä tehtäessä, niin voidaan sitten selvittää, että onko työnteko-oikeus kunnossa. Mutta periaatteessa peruspoliisitoiminnassa ei tehdä ulkomaalaisvalvontaa ennen kuin ne asiakirjat osoittavat sen ulkomaalaisstatuksen, jolloin rutiininomaisesti selvitetään se maassaolostatus. Joskus sekoitetaan sitä, että tehdään muuta valvontaa, mutta tavoitteena olisi sitten esimerkiksi ulkomaalaisvalvonta. Esimerkiksi, että liikennevalvontaa tehtäisiin ja sitten samalla tavoitteena on tarkistaa ulkomaalaisia. Ja niin ei voi tehdä, koska lainkäyttö perustuu tarkoitussidonnaisuuden periaatteeseen, eli tieliikenteen toimivaltuudet on säädetty tieliikenteestä toimimista varten, ulkomaalaislain toimivaltuudet on ulkomaalaislain toimivaltuuksia. Niitä ei tule sekoittaa. Eli ei voida tehdä ulkomaalaisvalvontaa siten, että ensin keksitään joku muu peruste sen pohjalle ja käytetään muita toimivaltuuksia, vaan osana muuta toimintaa, niin se ulkomaalaisvalvontatehtävä alkaa vasta siinä vaiheessa, kun ne paperit on kädessä. Sitten valvonta-analyysin perustuen, niin mitä tämä oikeastaan tarkoittaa? Meillä on julkisuudessa erilaisia lausumia, esimerkiksi poliisin päällystö-edustajalta siitä, että on vain lyhyesti viitattu siihen, että valvonta on perustunut etukäteisanalyysiin. Mutta sitten niitä konkreettisia tietoja sen suhteen, että mitä nämä ovat nämä tiedot, ei ole avattu. Lakitasolla analyysimääritelmää ei ole. Jos me tällä joukolla, ketä tässä on paikalla täällä, ruvetaan yhdessä keskustelemaan siitä esimerkiksi ulkomaalaisvalvonnasta, ulkomaalaisvalvontakohteista, jostakin tietystä keissistä, niin me voidaan nimetä se analyysiksi. Jos minä vaikka tutkijan kanssa käyn 2 kesken keskustelua siitä, että käymme sitä tietoa läpi, mitä meillä on pilkomme ja päädymme johonkin johtopäätökseen, me voidaan kutsua sitä analyysiksi. Tai minä yksin käyn vaikka järjestelmiä läpi, me voidaan kutsua sitä analyysiksi. Mutta se jää ilmaan, että mitä tämä analyysi on. Eli me ei voida suoraan perusteena vaan sanoa, että analyysin pohjautuen tämä ihminen pysäytettiin tai tämä yritys tarkastettiin.
Se ei ole vielä mikään peruste. Joskus viitataan, että tietojohtoisen poliisitoiminnan kautta on saatu tietoa siitä, että tämä toimenpide on voitu tehdä. Tässä on toinen retorinen termi, erityisesti Suomessa. Eli tietojohtoisuus poliisitoiminnassa voidaan käytännössä jakaa kahteen eri ääripäähän. Meillä on reaktiivinen poliisitoiminta, joka tarkoittaa sitä jostakin, ehkä länsimaissa poliisitoiminnassa jostakin 1900-luvun alusta. Eli käytännössä on ollut radiopoliisi, poliisi on ollut joko autossa tai tiellä liikenteessä kadulla ja on saanut radiolla keikan ja sitten reagoinut siihen saamansa tehtävään. Jossakin tapahtuu jotain, poliisin pitää mennä sinne. Reaktiivista poliisitoimintaa. Sitten meillä on länsimaissa poliisitoimissa tietojohtoisen poliisitoiminnan menetelmiä. Niitä voi olla esimerkiksi hotspots policing, evidence-based policing, CompStat, intelligence-led policing. Monta erilaista menetelmää, jotka on määritelty. Mutta me kun Suomessa viitataan tietojohtoisen poliisitoimintaan, me viitataan koko tuohon tietojohtoisen poliisitoiminnan työkalupakkiin, mikä sisältää erilaisia työkaluja. Mutta Suomessa me ei ole vielä määritelty sitä, että mikä meidän tietojohtamisen standardi, analyysityökalu on ulkomaalaisvalvonnassa. Jolloin se, mitä tietojohtoisella poliisitoiminnalla tarkoitetaan, voi olla kahden eli virkamiehen välillä aivan eri asia, jolloin edelleen se perustelu jää kokonaisuudessaan uupumaan. No, kuinka sitten se perustelu pitäisi tehdä? Jos ajatellaan, että meillä on nyt se alun perin kokemustietoon perustuva päätös siitä, että tehdään ulkomaalaisvalvontaa. Siitä tehdään toimeksianto. Ruvetaan keräämään tietoa. Jälleen palataan näihin 4 seikkaan. Eli kerätään tietoa laittomasta maahantulosta, laittomasta maassaolosta, laittomasta työn tekemisestä tai työn teettämisestä. Jonka jälkeen ajatellaan, että onko meillä käsillä potentiaalinen rikollinen teko. Tämmöinen voisi esimerkiksi olla siten, että meiltä tulee esimerkiksi valvontaviranomaiselta, avilta tulee tietoa siitä, että joku yritys käyttää työvoimaa, joka laittomasti maassa, käyttää heidän alisteista asemansa hyväksi. Me tehdään esimerkiksi pankkitiedustelu ja katsotaan, että tämän firman liikevaihto ei täsmää siihen rahaliikenteeseen, mikä siellä on. Meillä on potentiaalinen rikollinen teko, koska ei tämä työn tekeminen, kerrottu työn tekeminen ei vastaa sitä toimialaa, jolloin me analysoituun tietoon perustuen voidaan tehdä sitten päätös, että mennään ja tarkastetaan se yritys. Tässä päätösketjussa, niin kuin huomasitte, niin ei ole minkäännäköistä sijaa käytännössä etnisyydellä. Ja miksi ei? No siihen on pari eri syytä. Eli etnisen profiloinnin kielto. Ja etnisen profiloinnin kielto tarkoittaa yksinkertaistaan sitä, että valvontatoimenpide ei saa perustua ratkaisevassa määrin henkilön todellisen tai oletettuun etnisen alkuperään. Esimerkiksi siten, että jos me ajatellaan, että meillä on vaikka sanotaan rautatieasema paikka, aamuliikenne kello 8, ja meillä on vaikka tieto siitä, että siellä käydään taskuilla, siellä häviää lompakoita, niin poliisi ei mene sinne paikan päälle ja rupea tarkastamaan kaikkien matkustajien taskuja. Ei tietenkään. Se olisi toimivaltuuksia aivan liiallista käyttöä. No jos poliisi menisi sinne rautatieasemalle ja ottaisi sieltä rodullistetut ihmiset kohteeksi, niin silloinhan olisi niin, että se poliisin tekemä etninen profilointi olisi johtanut siihen toimivaltuuksien käyttämiseen, jolloin ollaan etnisessä profiloinnissa. Se poliisi voi kohdistaa toimenpiteitä johonkin vähemmistöryhmään, mutta se ei koskaan saa käytännössä olla kriteerinä sen suhteen, että toimivaltuuksia käytetään. Yksi tärkeä seikka tästä 15-minuuttisesta on se, että viranomaisen harkintavallan piirissä ei ole kenenkään etnisyyden määrittäminen. Viranomainen ei voi määrittää kenenkään etnisyyttä. Etnisyyden määrittely kuuluu aina itseidentifiointiin. Eli jokaisella on oikeus määrittää omaa etnisyytensä. Mitään toimenpidettä ei tule perustaa poliisiarvio etnisyydestä, ja etninen profilointi kokonaisuudessaan on syrjintää. Meillä ei ole kiellettyä etnistä profilointia, sallittua etnistä profilointia. Meillä on vaan etnistä profilointia, joka on syrjintää. Jos tuossa päättelyketjussa, mikä tahansa, jos tämä rautatieasema esimerkki, niin jos siellä rupeaa olemaan niin paljon tietoa, että meillä on esimerkiksi tekotapa, tekijät, ruvetaan analysoimaan, voi olla, käy selville, että siellä on esimerkiksi jonkunnäköinen
taho järjestetty, joka pyörittää esimerkiksi nyt tätä esimerkkitapauksen lompakkovarkauksia, niin sieltä rupeaa nousemaan tietoa ilmi, tekotapaa, millä tavalla se toteutetaan, mihin sitä saalista kätketään, kuka sitä pyörittää. Meillä rupeaa nousemaan niin paljon tietoa, että se etnisyysarvio tai olettama, niin se tulee täysin merkityksettömäksi. Ja vasta siinä pisteessä voidaan todeta, että etnisyys ei ole ratkaisevissa määrin vaikuttanut siihen toimivaltuuksien käyttöön. Tässä on ehkä se koko pointti. Eli mikäli poliisin ulkomaalaisvalvontaa ohjaa rodullistettu käsitys ulkomaalaisuudesta, niin se voi johtaa siihen, että nämä epäilykset kohdistuu rodullistettuihin toisiin ja valvontaa kohdentaa maassa oleskeleviin ihmisiin sekä Suomen kansalaisiin, joiden ei tulisi joutua ulkomaalaisvalvonnan kohteeksi. Sen lisäksi, että etninen profilointi kielletty, se on myös äärimmäisen tehotonta. Suomessa pysäytettiin 2016 Rajan ja poliisin yhteistoiminnassa rautatieaseman ympäristössä 4 päivän aikana 2000 ihmistä ulkomaalaisvalvontaperusteella. Noin 6 heistä oli jotain poliisin kanssa keskeneräistä. Ja tämähän tarkoitti sitä, että siellä oli 1994 perusteetonta tarkastusta. Se ei voi millään lailla olla tehokasta poliisiresurssien käyttöä. Se, mitä se aiheuttaa, on enemmänkin rapauttaa yhteisön luottamusta poliisiin. Se on se, mitä se tuottaa, ei muuta. Tämä ajatteluketju, mikä mä oon kertonut, niin se pitäisi käydä aina, joko niin valvontaa johtavassa kuin sitten niissä yksittäisissä tapauksissa, ennen yksittäisiä pysäytyksiä. Ja tämä tulee olla selkeätä niin asiakkaille, ja se pitää pystyä perustelemaan, kuin myös sille poliisille, joka sen mahdollisen pysäytyksen esimerkiksi tekee. Ja tämä perusteeton henkilötarkastus on epäoikeudenmukaisen poliisitoiminnan muoto, niin täällä meillä kuin käytännössä aika lailla maailmanlaajuisesti. Päätän oikeastaan tämän esityksen seuraavaan, eli joskus viranomaisen on vaikea ymmärtää sitä, että syrjintä ei edellytä pahaa tahtoa. Voi mieltää itsensä maailman kovimmaksi antirasistiksi tai semmoiseksi viranomaiseksi, joka aina edistää yhdenvertaisuutta. Sillä on merkitystä, jos se toiminta on syrjintää. Ja koskaan hyvä aikomus tai tarkoitusperä ei poista syrjintää. Kiitos.